Namaste ja tervetuloa tekemään selänhuolto-joogaharjoitusta. Tämä on ihan mun oma kehittelemä joogamuoto. Tässä yhdistetään etenkin kehotietoisuusjoogaa ja kundaliinijoogaa. Ideana on se, että ennen kaikkea saadaan selkärankaan liikkuvuutta joka suuntaan, koska jos me ei päivittäin liikuteta meidän selkää ja nikomia sieltä, niin silloin ne ajan kanssa jäykistyy, koska siellä ei välilevyt saa voitelua ja silloin ne kuivuu kasaan. Ja seurauksena tosiaan tulee sitä jäykistymistä ja ajan kanssa myös kiputiloja ja erilaisia selkäongelmia. Niin nyt on tarkoituksena sitten ennaltaehkäistä näitä ongelmia ja toki voidaan vaikuttaa jo niihin olemassa oleviinkin ongelmiin. Sä tarvit ensinnäkin joogamaton tai jonkun muun sopivan alustan. Sitten sulla on hyvä olla tyyny ja viltti. Ne on nyt mulla täällä takapuolen alla korokkeena. Voit hyvin ottaa itsekin sinne takapuolen alle ne korokkeeksi tai ainakin toisen niistä, jos tuntuu yhtään, että lantio menee huonoon asentoon, lähtee kippaamaan taaksepäin, selkä pyöristyy tai kippaa eteen, tulee sellainen huono asento lantioon ja selkään, niin ehdottomasti takapuolen alle vähän koroketta, niin sä saat siihen asentoon enemmän tukea ja siinä on helpompi olla. Sitten sä tarvit semmoset vaatteet, että sun on hyvä olla, eli mielellään semmoset, mitkä ei purista ja paina mistään. Ne sallii liikkumisen joka suuntaan. Niissä on mukava olla. Mitään muuta varustetta ei tarvitse. Joogablogit voit ottaa viereen, jos sieltä sattuu löytymään, mutta ne ei ole millään tapaa välttämättömät. Hyvä. Lähdetään harjoitukseen niin, että käy ensin istumaan siihen korokkeen päälle tai ihan sitten matolle suoraan. Mietit, että sun istuinluut, eli ne kyhmyt siellä takapuolessa, tuntuu ihan tasaisesti alustaa vasten. Ja sulla on selkä ihan suorassa. Se rakentuu nikamalta ihan suoraan ylöspäin. Tää jos lähtee helposti vähän eteenpäin, niin katso, että se tulee vähän taakse ja leuka tänne kuoppaan paikalle. Niskasta ikään kuin kasvaa selkäranka ylöspäin. Aika hyvä keino on myös miettiä, että kieli kitalakea vasten. Se on jännä, että sillä on iso vaikutus siihen selän asentoon. Eli kieli vasten kitalakea, niin silloin sä saat yleensä paremmin sen pään asennon asettumaan. Pyörittää hartiat pari kertaa edestä, taakse, alas. Täältä sulla on oikein hyvä ryhti. Voit sulkea hetkeksi sun silmät, jos se tuntuu hyvältä. Harjoituksen muutenkin voit tehdä silmät suljettuna ihan omassa tilassa, jos se tuntuu hyvältä. Tai saa olla myös silmät auki, jos se on sulle parempi. Siinä tunnet, että sä oot sun omassa kehossa. Tunnet ihan koko kehon sieltä sisältä päin. Ja tunnet ne kohdat, mistä keho koskettaa alustaa. Etenkin se rajapinta kehon ja alustan välillä. Ja tunnet, kuinka hengitys kulkee. Nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Tunnet, että sisähengityksellä vatsa pääsee pyöristymään. Pallea pääsee pyöristymään ja uloshengityksellä ne taas painuu kohti selkärankaa. Tunnet, miltä tuntuu hengittää nyt ihan luonnostaan, ilman että lainkaan ohjailet sitä hengitystä. Annet sen hengityksen virrata ihan vapaasti nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos.
yrität et vaikuta siihen millään tavalla, vaan se hengitys saa olla just niin kuin se on. Tunne myös, kuinka sisään hengittäessä selkäranka kasvaa piituutta. Ja ulos hengittäessä se taas painuu vähän alaspäin. Se on yllättävän iso se ero, mitä se selkäranka voi mennä ylös ja alas. Miten sisään hengittäessä selkäranka venyy pituutta ja ulos hengityksellä se painuu alas. Ainakin 3-4 senttiä saat sen selkärangan kasvamaan pituutta ja taas lyhentymään ulos hengityksellä. Hyvä. Lähdetään sitten vähän lämmittelemään kehoa niin, että lähdetään pyörittämään rintakehästä aina sisään hengityksellä eteen ja ulos hengityksellä taakse. Piirretään isoa ympyrää rintakehällä. Ei tarvitse millään tavalla pakottaa, vaan annat sen nyt liikkua sillä tavalla, kun se luonnostaan haluaa liikkua. Ei mitään pakottamista etenkään tässä alkutunnista. Eikä muutenkaan joogassa ole tarkoitus millään tavalla pakottaa liikettä, vaan sillä tavalla tehdään, kun se luonnostaan tuntuu hyvältä eikä aiheuta kipua. Mietit siinä, että pää pysyy mahdollisimman paikoillaan. Pää saa kyllä vähän liikkua, mutta ei lähde niin, että se tulisi sieltä päästä se liike. Vaan mietit, että joku aika pitäisi sieltä vähän kuin korvien viereltä kiinni sitä päätä ja rintakehä pääsee liikkumaan eteen ja taakse. Piirtämään ympyrää. Vaihda seuraavan kerran siinä edessä suunta. Pyöritä toiseen suuntaan. Tunnustella, että onko siinä jotain eroa. Tuntuuko erilaiselta pyörittää tähän suuntaan kuin siihen äskeiseen suuntaan? Edessä rintakehä työntyy hyvin eteen ja takana pyöristyy. Voit pitää silmät kiinni, jos se tuntuu hyvältä, tai voit olla myös halutessa silmät auki. Vähitellen voit antaa liikkeen vähän kasvaa. Sieltä vähän toisen pakarankin aina nousta alustasta ylös ja menet kunnolla molemmille puolille eteen ja taakse. Tähän sä tarvit myös sitä keskivartalon tukea. Et sä kaadu ja kippaa ihan mihin vaan. Vähitellen lähdet kierros kierrokselta vähän pienentämään liikettä. Joka kierros vähän pienemmin. Sinne istuiluut jää sinne alustaan ja liike tulee näistä rintakehästä. Ja kierros kierrokselta vieläkin pienemmin. Ja lopulta pysähtyy siihen keskelle. Hengitä siinä syvään sisään ja ulos. Hetki tunnustele sun kehoa. Huomaat ehkä, että energia on lähtenyt liikkeelle. Tuntuu semmoista pientä lämmön tunnetta siellä selkärangassa ja etenkin rintakehän alueella. Ehkä pientä väreilyä. Energian liikettä. Hyvä. Tullaan sitten istumaan
ihan suorin jaloin. Voit ottaa myös vaikka viltin takapuolen alle, jos sekin tuntuu, että yhtään lähtee selkä pyöreäksi tai kippaamaan johonkin suuntaan, niin ehdottomasti takapuolen alle silloin pientä koroketta. Kato tässä, että sun varpaat osuttaa ihan suoraan ylöspäin. Ja etenkin se, että usein meidän jalkaterät on vähän niin, että pikkuvarpaan päkiä on meistä kauempana ja iso varpaan päkiä lähempänä. Mutta käännä nyt niin, että se pikkuvarpaan päkiä tulee sua kohden ja iso varpaan päkiä vähän poispäin. Tunnustelet siinä semmosen hyvän ryhdikkään asennon istua. Varoit, ettei polvet lähde kuitenkaan jäykistymään ja yliojentumaan, vaan pieni pehmeys säilyy niissä. Varpaat on suoraan ylöspäin. Ja se iso varpaan päkiä vähän itsestä poispäin ja pikku varpaan päkiä itseä kohden. Selkä on suorassa ja rintakehä auki. Voit pari kertaa hengittää syvään nenän kautta sisään. Ja huokastaa suun kautta ulos. Päästää irti kaikesta, mikä ei nyt palvele tässä hetkessä. Nosta sitten sisähengittäessä toinen käsi ylös ja ulos hengityksellä lähdet taipumaan sitten maassa olevan käden suuntaan. Otetaan kylkeä. Tässä jotenkin sitä ylhäällä olevan käden puolen kylkeä pitkäksi. Ja sitten palautat alas. Ja sama toiselle puolelle. Sisähengityksellä käsi ylös. Ja ulos hengityksellä taipuu. Katse pysyy rintakehän kanssa samaan suuntaan. Ja se kylki pääsee venymään. Se käden, ylhäällä olevan käden puoleinen kylki. Jotenkin sen puolen istuinluu pysyy hyvin alustassa ja kylki pääsee venymään. Päästetään alas. Hetki ihan tunnustellaan, miltä tuntuu nyt istua. Miltä tuntuu istuinluut siellä alustaa vasten. Ja lähdetään sitten sisähengityksellä nostamaan käsi ylös. Ja ulos hengityksellä kierretään. Niin, että se ylhäällä ollut käsi tulee vastakkaisen reiden päälle ja toinen käsi tulee selän taakse tukemaan kiertoa. Ja ensin tarkkana, että se kierto tulee niin, että katse on rintakehän kanssa samaan suuntaan, eli kierretään tarpeeksi täältä selästä, lantiosta asti. Ja sitten viimeisellä pääviellä kiertyy vähän lisää. Ja palautetaan. Ja taas sisähengityksellä toinen puoli käsi ylös ja ulos hengityksellä kierto. Ja palautetaan. Lähdetään tekemään tätä vuoroin molemmille puolille hetken aikaa. Sisähengitä se käsi ylös ja ulos hengityksellä kierto. Ensin katse sinne rintakehän kanssa samaan suuntaan ja sitten vielä pää vielä hieman kiertyy lisää. Ja koko ajan tarkkaan, että molemmat istuinluut säilyy myös kierrossa tukevasti alustaa vasten. Molemmat nilkat säilyy vähän aktiivisena. Eli se iso varpaanpäkiä itsestä poispäin ja pikku varpaanpäkiä itseä kohden. Saat jatkaa kiertoja. Mä ihan koko aikaa teen liikkeitä loppuun asti ja joissain liikkeissä lopetan myös aikaisemmin sen liikkeen, jotta pystyn paremmin sitten sanallisesti ohjeistamaan.
Niin olet nyt tarkkana siitä, että aina se kylki pääsee sillä venymään, kun nostat käden ylös. Ja sitten kun kierrät, niin katse olisi rintakehän kanssa samaan suuntaan ja sitten vielä pää kiertyy vähän lisää. Siellä selän takana olevasta kädestä ottaa vähän voimaa ja kiertää vähän lisää vielä. Tarkka, että rintakehä pysyy hyvin auki, hartiat, olkapäät takana rentoita. Mulla ainakin on vähän sellainen jännittäjä niska, ja helposti lähtee jännittymään. Hyvä. Kierrä vielä kerran molemmille puolille. Tunnustelet, miltä se tuntuu. Sitten kun olet valmis, niin jäät hetkeksi aika siihen istumaan ja tunnustelemaan, että miltä tuntuu nyt istua. Onko kenties enemmän keuhkoilla tilaa hengittää? Tuntuuko, että istuilut saa paremmin alustaan kiinni? Tuntuuko kyljet jotenkin pehmeämmiltä? Ja siirrytään timantti-istuntaan. Eli tullaan tänne kantapäiden päälle istumaan. Jos tässä tuntuu nyt kipua nilkoissa tai polvissa, niin sinne alle voi ottaa vilttiä pehmusteeksi. Tai jos tuntuu, että jää kauhean kauaksi tuolta kantapäistä, niin siihen väliin voi myöskin ottaa vaikka tyhnen tai viltin. Kokeile vielä niin, että saat oikein hyvin varpaankynnet alustaa vasten, jalkaterät alustaa vasten. Varpaat osoittaa suoraan taaksepäin. Ja kantapäät osuisi istuinluihin. Siellä istuinluissa on akupunktiopisteet, jotka vaikuttaa erityisesti meidän ruoan sulatukseen, niin saadaan samalla niitä tässä vähän aktivoitua. Ja lähdetään hakemaan selkärankaan liikettä niin, että aina uloshengityksellä tuodaan otsaa eteen ja otsa kohti lattiaa. Sisäänhengityksellä selkä pyöristyy, päällä pystyy ja taas uloshengityksellä otsa kohti lattiaa. Sisäänhengityksellä pyöristyy ja pystyy. Ja nyt ihan rauhassa oman hengityksen tahtiin. Ja mietit, että ihan nikamalta teet tämän liikkeen. Nikamalta se liike. Ei ole mitään kiire. Ja jos haluat, niin voit myös ristiä kädet sinne selän taakse. Nyt tuoda niitä täältä selästä irti ja jatkaa sitä liikettä siinä. Jolloin saat myös sinne rintakehän alueelle hyvän avauksen. Jos olet ristinyt kädet, niin vaihda ristiminen vielä toisinpäin. Niin ettei tule mitään epätasapainotiloja, koska sitä äkkiä tulee, jos ne kädet on aina samoin päin ristittynä. Voit myös tunnustella, että tuntuuko se liike jotenkin erilaiselta kädet toisinpäin ristittynä. Ja sitten voit jatkaa ihan kädet vapaana myöskin, ihan kuinka tuntuu itsestä parhaalta tänään. Ja pari toistoa. Ja sitten jäät siihen
istumaan pystyyn ja tunnustelemaan, miltä nyt tuntuu kehossa. Astu ulos, nouset ensin polviseisontaan ja uloshengityksellä astu pitkähkö askel eteenpäin toisella jalalla. Niitä polvi tulisi 90 asteen kulmaan. Ja takana oleva jalka on polvi maassa. Varpaan kynnet alustaa vasten, päkiä alustaa vasten. Osoittaa suoraan sinne taaksepäin. Sääntäluu hyvin istuiluiden väliin. Teemme selkänotkolle. Pyöreä pystyyn, kädet tähän reiden päälle. Ja sitten voi tulla kädet tänne lattiaan. Tässä odottaa myös tukitiiliä käsien alle. Katse samaan suuntaan. Tai pää on siellä selkärangan jatkona, katse vähän eteenpäin. Ja nyt tunnustele, että saat tuntumaan sinne oikeaan tai kumman puolen etureisiin. Onkin siellä taaemmassa jalassa ja sinne taaemman jalan etureitä ja nivustaipeeseen tässä saada tuntumaan. Ja myöskin sinne lantion sisälle. Niin, siinä vähän sitä häntäluuta istuiluiden väliin. Katse eteenpäin. Istuiluut kohti lattiaa. Ja sitten palataan polviseisontaan. Ja astutaan toinen jalka pitkähkö askel eteen. Siellä taas se 90 asteen kulma polveen. Ja voi jäädä joko sinne pystyyn ylös, häntäluistuiluiden väliin. Tai sitten voi lyödä kädet sinne alas. Ja taas tunnustelen, että saat sinne taaemman jalan etureiteen, nivustaipeeseen tuntumaan. Nyt häntäluuta istuiluiden väliin ja istuiluita kohti lattiaa. Palataan polviseisontaan. Ja laskeudutaan siitä vielä sinne kantapäiden päälle timanttiistuntaan. Hetki tunnustellaan, miltä tuntuu siinä. Ja sitten isovarpaat yhteen ja avataan reidet vähän sivuille auki. Sisähengityksellä kädet ylös ja uloshengityksellä taivutaan eteen. Alaspäin katsova sankari. Niin että otsa sinne alustaan, kädet pitkälle eteen. Istuiluita kohti kantapäitä. Ihan hetki levätään sillä alaspäin katsovassa sankarissa, niin että siinä erityisesti häntäluuta istuiluiden väliin, istuiluita kohti kantapäitä, alaselkä pääsee hyvin pyöristymään. Ja kädet työntyy pitkälle eteenpäin, sormet on harallaan auki vasten alustaa. Otsa kohti alustaa. Jos otsa jää kovasti ilmaan, niin sinne otsan alle voi ottaa tukitiilen tai sitten sinne voi ottaa tyynyä tai vilttiä. Hyvä. Palaa sieltä sitten takaisin kantapäiden päälle. Ja siitä saat käydä konttausasentoon. Katso, että kämmenet on suoraan siellä olkapäiden alapuolella. Sormet harallaan auki, osoittaa eteenpäin.
kyynärtaipeet on kohti toisiaan. Sitten jalkapöydät, nilkat, varpaankynnet tiiviisti alustaa vasten ja suoraan taaksepäin. Pää on siellä selkärangan jatkona. Keskivartalo vähän tukea, ettei mene notkolle. Tunnustelet hetken siinä tasapainoasennossa. Ja sitten lähdetään tekemään kissan-lehmää. Eli aina sisään hengittäessä notkistetaan, katse nousee pystyyn. Ja ulos hengittäessä pyöristetään. Ikään kuin kissa säikähtäessä pyöristää selkänsä. Eli sisään hengityksellä notkistus, vähän niin kuin sen lehmän notkoselkä. Ja ulos hengittäessä pyöristys. Tunnustele omaa selkää ja omaa hengitystä, mikä on nyt sopiva tahti. Ja sitten jäät siihen keskelle tasapainoasentoon. Ja käännetään varpaat nilkkojen alle. Noustaan ulospäin katsomaan koiraan. Ei ole pakko saada kantapäitä lattiaa. Voit myös jäädä vähän polkemaan vuorotellen jaloilla. Mutta mieti erityisesti sisäpäkiä, isovarpaan päkiä ja sisäkantapäätä kohti alustaa. Pää roikkuu rennosti siellä käsien välissä selkärangan jatkona. Ja sitten laskeudutaan takaisin tasapainoasentoon kontilleen. Ja nyt lähdetään sivusuunnassa tekemään liikettä selkärangalle niin, että aina sisään hengittäessä vasemmalta päälaki ja häntäluut tulee kohti toisiaan ja ulos hengittäessä oikealle. Nyt tarkkana, että ei lähde se lantio väärään suuntaan. Tosi helposti käy niin, että lähteekö se lantio ihan vastakkaiseen suuntaan, kun se pitäisi tulla kohti sitä päälakea. Ja taas vähän keskivartalon tuki, ettei pääse selkänotkolle. Ja pää on siellä selkärangan jatkona. Ja tästä siihen keskelle. Hetki tunnustellaan, millä tuntuu olla siinä. Taas hengittää syvällinen kautta sisään. Ja huokasta suun kautta ulos. Käännä sitten varpaat sinne alle ja noustaan taas alaspäin koiraan. Ja taas voit vähän pumpata niillä kantapäillä. Kantapäitä ei ole pakko saada alustaan. Mutta mieti jotenkin sitä sisäkantapäätä ja isovarpaan päkiä kohti alustaa. Istuiluita ja kantapäistä poispäin. Kämmeniä ja jalkoja toisistaan poispäin. Ikään kuin työntäisit niitä vastakkaisiin suuntiin.
Ja laskeudutaan sinne tasapainoasentoon. Tuodaan taas isovarpaat yhteen, reidet vähän haralleen. Ja laskeudutaan takapuoli kantapäitä lähelle. Tuodaan kädet eteen ja otsa lattiaan. Alaspäin katsova sankari. Hetken hengittelet siinä. Ja mietit etenkin sitä takapuolta kohti istuinluita. Että alaselkä pääsee pyöristymään. Tai istuinluita kohti kantapäitä siis. Ja otsaa lattiaan taas otsan alle, voi ottaa jotain koroketta, jos se jää kovin kauaksi sieltä. Tuodaan sitten toinen käsi toisen kainalon alta sivun kautta kämmen ylöspäin. Tulee pieni kierto. Ja poski tulee sinne lattiaa vasten. Kurkotetaan sillä kädellä mahdollisimman paljon sivulle. Tullaan takaisin sinne keskelle ja tehdään sama myös toiselle puolelle. Sitten nostaa vielä rauhassa kantapäiden päälle hetki tunnustelemaan. Miltä tuntuu nyt omassa kehossa ja miltä tuntuu hengittää. Vielä hengittää nenän kautta sisään. Ja rauhassa huokastaa suun kautta ulos. Rauhassa voit nousta sieltä ihan seisomaan asti. Haet siitä semmoisen hyvän seisoma-asennon. Niin, että sulla on jalkaterät ihan suoraan eteenpäin. Varpaat osoittaa suoraan eteenpäin, polvet on pehmeinä. Semmoinen lantionlevyinen asento, eli suunnilleen reilu 10 senttiä sinne jalkaterien välillä. Näköjään näyttää yläkeho kunnolla, niin mä tuun vähän huijatella sinä sinne seisomaan. Mutta mä tuun nyt tähän polvilleen, että mä pystyn paremmin näyttämään tämän liikkeen. Eli tuo kädet siitä eteen ja ristiin niin, että tuot peukalon päät yhteen. Ja käännät siitä kädet eteen, kämmenet eteen. Ja sisään hengityksellä vielä tänne ylös. Kainaloita hyvin eteen auki. Ja sitten peukalon puolta etenkin kehosta poispäin, ylöspäin. Ja pikkurillin puolta kehoa kohden. Ulos hengityksellä taivut toiselle puolelle. Ja nyt niin, että se kylki venyy oikein pitkäksi ja auki. Ei niinkään sitä vastakkaista kylkiä ruttuu, vaan kylki pitkäksi. Ja tässä jos tulee yhtään huono olo, niin silloin päästä kädet irti ja vähän ravistelet ja kokeilet kohta uudestaan. Tässä ei kuulu tulla huimausta eikä mitenkään pistelyä tai huonoa olo. Palataan keskelle ja vielä taivutaan toiseen suuntaan. Ja
vielä siihen keskelle, tällä vähän lantio eteen. Katse kääntyy kohti sinne kämmeniä, sormia. Ja sitten siihen pystyy ja voidaan kädet eteen. Vapautetaan asento vähän rapistamalla. Sitten tulee se vaikein osio tästä harjoituksesta, eli tuo kädet eteen. Ja mietin nyt ristiin silleen päin, miten se menee vaikeammin. Eli luultavasti sä pidit silloin äsken just toisinpäin ristissä. Tehdään tää molemmin puolin, että ei tule epätasapainotiloja kehoon, puolieroja. Käännät siitä kämmenet eteen. Sisään hengityksellä ylös. Ja ulos hengityksellä taivut toiselle puolelle. Tunnustele tässä, että onko jotain puolieroja. Verraten kädet toisinpäin ristittynä. Palat keskelle ja toiselle puolelle. Kainut aukeaa hyvin eteenpäin. Ja keskelle ja vielä lantio veteen. Katse kääntyy sormien suuntaan. Ja nyt ei niinkään selkää notkolle, vaan sitä etulinjaa pitkäksi. Ja sitten lasketaan alas ja vapautetaan. Vähän voi ravistella. Voit nytkin muutenkin ihan siinä seisaltaan vähän ravistella sun kehon. Eläimet ravistelee kaikki tunteet kehosta pois. Meidän ihmisten olisi hyvä välillä tehdä samaa. Muuten ne tunteet jää sinne kehoon ja aiheuttaa kaikenlaisia jäykkyyksiä. Mutta olisi välillä vähän hyvä vapauttaa ravistelun kautta. Noin. Jes. Ota sitten semmonen hyvä haara-asento. Ja tuo kädet sivuille auki. Me lähdetään tekemään tuulimyllyä. Niin, että aina tässä sisäänhengitys ja uloshengityksellä käännyt käsi vastakkaisen nilkan puoleen. Ja katse kääntyy sinne ylhäällä olevan käden suuntaan. Taas sisäänhengitys keskelle ja uloshengitys toiselle puolelle. Käsi kääntyy ylöspäin, katse seuraa. Tosi hyvä kokonaisvaltainen liike. Avaa tosi hyvin jalkojen jumeja, mitkä vie helposti sitä lantioa väärään asentoon. Jatka vaan liikettä, mä kerron tässä samalla. Eli tosiaan avaan jalkojen jumeja, jotka vaikuttaa lantion asentoon. Ja sitten siinä tulee myöskin selkärankaan liikettä ja kiertoa. Hyvä. Ja voit kertalleen jäädä molemmille puolille hetkeksi aikaa hengittelemään. Yes. Ja sitten tuut siihen seisomaan. Taas varpaat suoraan eteenpäin. Vähän voit ravistella. Pyöräyttää hartiat edestä taakse, vähän polvia koukkuu. Ja sitten haet semmosen hyvän seisoma-asennon. Voit vähän huokasta suun kautta ulos. Ja hakee hyvän asennon. Voit tosiaan keinotella vähän eteen ja taakse. Ja molemmille sivuille. Ja hakee sen kohdan, missä sun jalat on tukevasti sitä alustaa vasten. Missä kohtaa tuntuu, että koko jalkapohja on tukevasti alustassa kiinni. Voit vaikka silmät kiinni hetken tunnustella, että miltä tuntuu siinä seistä.
voit välillä vähän hengittää nenän kautta syvään sisään ja huokastaa suun kautta kaikki jännitykset ulos. Se on hyvä keino, jos koskaan elämässä tuntuu, että on jotenkin kierroksia tai jännittyneisyyttä, niin hengitä syvään nenän kautta sisään. Ja vielä syvempi huokaisu suun kautta ulos. Tosi tehokas. Hyvä. Sitten rauhassa laskeudu alas matolle. Käydään seimakuulla. Vielä tehdään pieni keskivartaloa vahvistava harjoite. Jotenkin sitä keskivartalon tukea tarvitaan. Ja muutenkin lihasten tukea, että keho pysyy hyvässä, selkä pysyy hyvässä asennossa ja keho jaksaa kantaa itseään. Eli tarvitaan samaan aikaan semmoinen jäntevyys ja rentous. Sitä haetaankin jooga-asanoissa, että siinä on samaan aikaan sekä jäntevyys että rentous. Eli haetaan ensin se asento ja sen jälkeen mietitään, että kuinka paljon siitä voi hellittää ilman, että se asento kuitenkaan katoaa. Mutta tässä lähdetään nyt vähän sitä keskivartaloa miettimään. Niin ihan ensinnäkin aktivoi syvät vatsalihakset, ikään kuin vetäisit napaa sinne selkärankaan kiinni. Aktivoi samalla myös sun jalkaterät taas niin, että varpaat suoraan ylöspäin, isovarpaan päkiä itsestä poispäin ja pikkuvarpaan päkiä itseään kohden. Ja sitten selkää kiinni alustaan niin, että painetaan täältä ikään kuin vähän korjattaisiin vatsaa sisään niin, että saataisiin oikein kireiden housujen nappi kiinni. Samaan aikaan pitäisi pystyä hengittämään rennosti. Ja ihan täältä leukaperät, leuan alle rentona. On ne syvät vatsalihakset aktivoituna. Ja sitten rentoutetaan. Ja rentoutetaan uudestaan sieltä syvät vatsalihakset. Ihan rento yläkeho, vaikka vähän ravistella sieltä, että saat sen rennoksi. Ja sitten rentoutus. Ihan rennoksi ravistelut. Tosi tärkeää osata aktivoida ne syvät lihakset, mutta myös tosi tärkeää osata rentouttaa ne. Ja taas aktivoidaan sieltä ne syvät lihakset. Ja tällä kertaa nostetaan ylävartalo ja kädet vähän ylös sieltä alustasta. Varo, ettei pakarat jännity. Nilkat pysyy edelleen vähän aktivoituna, varpaat ylöspäin. Leuka ei pääse jännittymään, vaan täältä keskivartalosta tulee se pito. Ja laske alas. Ei ihan rennoksi. Ja taas aktivoit sieltä sen selkärangan tai alaselän alustaan syvät vatsalihakset töihin. Ja nostat sitä yläkehoa vähän pystyyn. Varo, ettei pakarat jännity. Leuan alue pysyy ihan rentona. Yläkeho ja kädet vähän ilmaa. Ja samaan aikaan säilyy se aktivaatio sillä alavatsassa. Ja rennoksi. Huokaset oikein syvään. Hyvä. Ja sitten aktivoit sen syvät vatsalihakset taas. Ja tällä kertaa nostetaankin jalat ilmaan. Jalat vähän irti sieltä alustasta. Varoit, että ei jännity sieltä leuan alueelta. Jos keho täristää, niin se on vaan hyvä merkki. Silloin hermosto rentoutuu ja päästään irti. Tärinä on aina hyvästä. Ja sitten rentoutaan alas ja vähän ravistele. Ja vielä aktivoidaan ne syvät vatsalihakset. Selkä kiinni alustaan. Ja nostetaan jalat ylös. Muistat samalla hengittää ja kasvojen leuan alue pysyy rentona, pakarat pysyy rentona. Ja sitten lasketaan alas. Ja vielä ravistellaan oikein hyvin rennoksi.
Noin, hyvä. Ja tehdään muutamat kierrot vielä ennen loppurentoutusta. Niin, että otetaan vastakkainen polvi ja vastakkainen käsi. Ja tuodaan sitä polvea siitä kehon yli. Katse kääntyy vastakkaiseen suuntaan. Polvea tuodaan kohti lattiaa. No vaan sen verran, että se vastakkainen hartia ja olkapää ei irtoa kuitenkaan lattiasta. Eli hartia ja olkapää pitää koko ajan pysyä kiinni alustassa. Vähitellen saattaa taipua vähän pidemmälle, voit kokeilla. No sitten irrotetaan ote, palautetaan siihen keskelle. Ja tehdään sama toiselle puolelle. Vastakkainen käsi vastakkaisen polven ja sinne kehon yli. Katse kääntyy vastakkaiseen suuntaan ja käsikin voi avautua sinne sivulle. Kuitenkin olkapää ja hartia pysyy koko ajan täällä lattiassa kiinni. Ja tuloshengityksellä koittaa, että voiko kenties vähän syventää sitä kiertoa. Hyvä. Palautetaan keskelle ja voidaan ravistella kehon huokasta suun kautta syvään ulos. Asettaudu sitten sinne loppurentoutukseen. Voit ottaa tyynyä pään alle. Kenties haluat ottaa toisen tyynyn sinne polvitaipeiden alle. Otetaan vilttiä päälle. Käyt sinne mahdollisimman tasapainoiseen asentoon. Mietit, että jos sun keho olisi pituussuunnassa leikattu pituussuunnassa kahtia, niin pää on ihan keskellä. Molemmat puoliskut on symmetriset. Kädet avautuu, kämmenet ylöspäin sivuille. Ne on yhtä kaukana sun sieltä kehon keskilinjasta. Varpaat voi jalkaterät avautua vähän sinne ulospäin ja nekin on yhtä kaukana sitä keskilinjasta. Jos se keskilinja jatkuisi vielä sille jalkojen välissäkin sieltä häpyluusta eteenpäin. Mietit, että sun molemmat kehon puoliskot on nyt ihan symmetriset. Ja myös se, että jos sun kädet vaikka toiselta puolta osuu lattiaan, niin ne osuu molemmalta puolilta yhtä paljon. Ja ne on molemmilta puolilta yhtä paljon alustan päällä tai lattialla. Ja sama jaloista, että ne on molemmat puolet yhtä paljon siellä alustalla tai lattialla. Ja että myös viltti on tasaisesti päällä, että ei ole vaikka toinen käsi ilman vilttiä ja toisen päällä olisi. Molemmilla puolilla ihan semmoinen symmetrinen tunne. Se voi yllättävän paljon alkaa häiritsemään siinä rentoutuksen aikana, jos ei se ole ihan symmetrinen tunne molemmilla puolilla. Eli tää on savasana, eli kuolleen asento. Siinä ollaan ja annetaan sen koko harjoituksen integroitua sinne omaan kehoon. Jos tuntuu huonolta olla selinmakuulla, niin voit tulla esim. Kyljelleen ja ottaa vaikka sinne polvitaipeiden väliin tyynyn. Pääasiat, että nyt pystyt hetken rennosti olemaan siinä asennossa, minkä valitsetkin. Eniten suosittelen sitä sav-asanaa, jos se suinkin sulle hyvältä tuntuu. Tunne nyt sun koko keho siinä.
Sulje silmät, jos se suinkin tuntuu hyvältä. Katso sun kehoa sieltä sisältä päin. Katso sieltä syvältä pään sisältä suljettuja silmäluomia. Ja tunne koko keho päälaelta varpaisiin asti. Tunne kuinka keho lepää alustaa vasten. Tunne keho alustaa vasten. Ja tunne koko keho sisältäpäin. Tunne nyt molemmat jalkapohjat. Molemmat jalkapohjat samaan aikaan. Tunne molempien jalkojen varpaat. Ja tunne molemmat jalkapöydät. Kantapäät ja nilkat. Tunne molemmat jalkaterät. Molemmat jalkaterät kerralla. Tunne molemmat sääret, etusääret ja pohkeet. Tunne polvet ja polvitaipeet. Tunne polvilumpiot. Tunne molemmat etureidet ja takareidet. Tunne reisien sisäsivut ja ulkosivut. Tunne molemmat pakarat. Tunne molemmat nivustaipeet. Tunne koko lantion alue kerralla. Koko lantion alue. Tunne vatsan alue. Koko vatsan alue. Tunne alavatsa. Tunne navan alue. Ja tunne palle. Tunne kuinka pallea hengittää. Tunne molemmat kyljet samaan aikaan. Molemmat kyljet. Tunne ristiluun alue ja alaselkä. Tunne keskiselkä, keskiselän alue. Ja tunne selän yläosa, lapaluiden alue. Ja tunne koko selkä alustaa vasten. Tunne molemmat olkapäät ja hartiat. Tunne solisluiden alue ja rintakehän alue. Koko rintakehän alue. Tunne molemmat olkapäät ja olkavarret. Tunne molemmat kyynärpäät ja kyynärtaipeet. Tunne molemmat kyynärvarret. Tunne molemmat ranteet ja molemmat kämmenet. Tunne molemmat kämmenselät. Tunne molemmat rystyset. Ja tunne kaikki sormet kerralla. Molempien käsien kaikki sormet kerralla. Tunne molemmat käsivarret olkapäästä sormenpäihin asti. Molemmat käsivarret kerralla. Tunne nyt hartioiden alue. Tunne niskan alue. Ja tunne kaula. Tunne leukaperät ja leuka. Tunne huulet kevyesti toisiaan vasten. Tunne kieli suussa kitalakea vasten.
Tunne ikenet ja hampaat. Tunne koko suun alue. Tunne posket ja poskipäät. Tunne nenä ja nenänpää. Tunne molemmat silmät ja silmäluomet. Katso suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä. Tunne molemmat kulmakarvat ja tunne tila kulmakarvojen välissä. Tunne kuinka tila kulmakarvojen välissä kasvaa, ikään kuin kulmakarvat vähän loittonisivat toisistaan. Tunne molemmat ohimot ja tunne otsa. Tunne koko päänahan alue. Koko päänahan alue ihan päälaille asti. Tunne molemmat korvat. Molemmat korvat syvälle pään sisälle. Kuule kaikki ympäristön äänet. Kaikki ympäristön äänet kerralla. Tunne nyt koko keho alustaa vasten. Ja tunne koko keho sisältäpäin. Tunne kuinka keho hengittää. Tunne kuinka jokainen solu kehossa hengittää. Anna nyt hengityksen vähitellen syventyä. Tunne keho alustaa vasten ja liikuttele vähitellen sormia ja varpaita. Pyörittele ranteita ja nilkkoja molempiin suuntiin. Voit venytellä ja liikutella kehoa sillä tavalla, kun sun keho nyt haluaa. Saat ihan rauhassa sieltä heräillä. Ja sitten kun tuntuu sopivalta, niin voit kyljen kautta nousta istumaan. Istua korokkeen päälle. Ja risti nyt jalat sillä tavalla, että ne on vähän vaikeampi laittaa. Ne usein istutaan aina jalat samoin päin ristissä, niin istutaankin tällä kertaa jalat toisinpäin ristittynä. Tunnustelet siinä vielä molemmat istuinluut alustaa vasten. Selkäranka ihan suorana. Päälaki siellä selkärangan jatkona. Hartiat taakse alas. Rintakehä hyvin auki. Ja voit parin kertaa hengittää syvään nenän kautta sisään. Ja huokasta suun kautta ulos. Ja jatkaa sitten normaalia hengitystä. Nenän kautta sisään ja nenän kautta ulos. Tunnet kuinka takapuoli ja jalat koskettaa alustaa ja tunnet kuinka keho hengittää. Tunnet miltä tuntuu nyt olla omassa kehossa. Tuntuuko se kenties jotenkin erilaiselta kuin alkutunnista harjoituksen alussa? Vielä kämmenet yhteen ja hiero niihin lämpöä. Peukalon tyvet rintalastaa vasten ja kiitä itseäsi tästä harjoituksesta. Voit lausua nyt 3 kertaan kiitos. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos minun puolesta myös oikein paljon, että olit mukana tätä
harjoitusta tekemässä.